Laitetaan ensimmäiset kornikset. Tällaiset äänet kuuluu pikku kytkinpommeista. Me täytyy selvittää mistä toi tulee. Voiko se olla se kaksosmassa vauhtipyörä? Pakko ottaa se auki. Otetaan laatikko. Otetaan laatikko pois paikaltaan. Kaikki olisi nyt muuten irrotettuna vaihdelaatikon takaa. Kiinnityskin on irti ja kardan irrotettu pakoputki pois. Nyt ilmeisesti tää pitäisi pystyä tuo tunkki tosta laskemaan pois ja tuo vaihdelaatikon perä tosta vaan jonkin verran tippuu. Lähdetään kattoo paljonko. Mulla ainakin on epäselvää miten paljon se tosta putoaa ja näin niitä ilmeisesti on tehty. Et se jää pysymään kuitenkin tuonne moottorikiinnikkeiden varaan ja jonnekin kajottaa kiinni sen verran, että se siitä kestää ton. No joo, tohon se nyt jäi ja joku pieni narina ja rutina sieltä jostakin kuuluu. Vaikea sanoa, joku varmaan puristuu ehkä tonne sylinterikannen tai jonkun väliin. En tiedä. Olisiko täällä joku rutista sitten
Tää muuten joo, siis tämä muovikoppa taitaa ainakin tonne ottaa, eli tonne tulipeltiin. Ja mä luulen, että siellä takana kulkee jotain johtoja, jotka sinne puristuu. Joo. Alright.
laatikko tuli sieltä ulos. Täytyy tutustua tähän vähän tarkemmin. Tehdä ostoslistaa, mitä kaikkea pikkujuttua tässä kannattaa samalla tehdä. Tää painelaakeri, tässä ei mitään ääntä kuulu varsinaisesti. Tää ei ole kovin kallis ja nyt kun sitä tässä pyörittää, niin kyllähän sieltäkin aika ikävä ääni tulee. Toi ei kuulunut vaan siinä käytössä juurikaan, että kuvittelin, että tämä voisi olla aika uusi, mutta onhan se vaihtokunnossa, se ei montaa kymppiä maksanut. Lisäksi täällä, avataan toi ja katsotaan, täällä alla on se joku muovijuttu, mikä monesti kuluu. Katso, onko se vaihto, tämähän muuten lähtee näin. Onko toi vaihtokunnossa? Eli tää jousi pois ja sekään ei ole monen euron osa. Ja sitten tietysti näissä tyyppivikana se vitosen ja pakin tahmaaminen, niin jostain näistä korkkien kautta täytyisi vaihtaa ne holkit ja helat. Siihen aiheeseen täytyy tutustua, miten se tapahtuu. Jes, otetaan toi pois. Ja sen jälkeen tietenkin se paineasetelma ja vauhtipyörä. Tutkitaan niitä lisää. Tää näyttää sinänsä ihan hyvältä. Se alkuperäinen on joku muovinen ja tässä on selvästi joku alumiininen versio. Se on mahdollista, että tää on ihan hyvä eikä ehkä tarvi sitä vaihtaa. Se on aika napakka tossa. Tältä päästä myös näyttää siltä, että vaihdelaatikon päätystefa ei ole vuotanut. Eli tää kaikki öljy, mitä tässä on, niin todennäköisesti tulee sieltä moottorin päätystefasta. Samaten tää toinen pää ei varsinaisesti näytä tuolta alhaalta, että se ainakaan mitenkään aktiivisesti olisi vuotanut. Ei ole ehkä kovin hyvä merkki tää, että täällä on jotakin tämmöistä kuitumaista ainetta, varmaan kytkinlevystä. Toinen ikävä juttu on, että taitaa olla ruuvin kanta tuhottu edellisen remontin yhteydessä. Niin joo, toi ylimmäinen pultti muuten puuttu kokonaan. Ja vaihdelaatikko on ollut vähän vähemmällä kiinni siinä. Koitetaan saada auki toi.
No niin, viimeinen sieltä lähti. Joo, tosiaan piti hitsata ruuvi siihen yhteen kuusiokoloon, että sai edes tämän asetelman irti. Ne oli vedetty sileeksi jossakin edellisessä remontissa. Mielenkiintoinen tää kytkin levy, siis kattokaa tätä. Miten tämä mahdollista, että tää ei luistanut, vaan tää itse asiassa kulki aika hyvinkin. Ihan hyvä kytkin tuntuma ja aika mukavastikin mentiin. Miten se voi olla näin pahan näköinen? Tää on monesta kohtaa niin kuin täysin tuhoutunut ja tuossa jo niititkin kiiltelee siihen malliin, että siinä on otettu osumaa levyyn ja täällä on kunnon skraadua ja jälkeen. Joo, tässä sitten on se kaksoismassa juttu, joka pitäisi jotenkin niin kuin joustaa. Käytännössä siellä ilmeisesti ei niitä minkäänlaista joustoa ole, vaan se on täysin tuhoutunut. Eli sanoisin, että näissä osissa ei ole kyllä mitään säästettävää. Eli ostoslistalle vauhtipyörä, ei laiteta sitä kaksoismassaa ja sitten joku hyvä kytkinpaketti, perus joku halpa. Ja näyttihän se kampiakselin päätystefaakin olevan kyllä, tai öljyy siellä ainakin sen verran, että se vuotaa. Nyt se olisi mahdollisuus vaihtaa. Vaihdelaatikkoon on nyt osat tilattuna ja uusi kytkin, niitä tässä nyt odotellaan. Uudet muuten pultitkin, täällä oli aivan väärät pultit käytössä, jotakin katkaistujakin ja osa niistä puuttukin. Kaikki pitäisi olla nyt tulossa ja niitä odotellessa nyt täytyy keksiä jotain muuta väliprojektia. Täältä kuskin puoleltahan puuttuu tää kynnysmuovi ja sattumalta mulla on nyt tämän värinen sitten tässä. Täytyy vähän vaikka hioa sitä himmeeksi ja vedetään siihen vaan joku paukkumaali. Täytyy toivoa vaan, että se suurin piirtein mätsäisi ton värin kanssa. Niitä osia nyt tosiaan on odoteltu tässä. Ja ensimmäinen paketti sieltä tulikin, PMC Motorsport. Ja olisiko Puolasta? Okei, siinä olisi tollanen tämän näköinen sintterilevy ja Sassin asetelma. Niin, katsotaan
Katsotaan tästä vielä. Tää piti olla semmonen 10 hampainen. Näitä romulla silmällä kattoo, se on ihan oikee. Joo. Pitäis toimii. Otetaan nää hetkeksi sivuun, täällä on muutakin täällä laatikossa. No sehän näyttää mukavalta. Joo. Tää kiinnostaa näissä edistyneemmissä kai on, en tiedä onko tässä nyt suoraan näe, mutta kun tää on alumiininen, niin muistaakseni ne käyttää helikoille ja näissä kierteissä. Pitää katsoa tarkemmin, se voi olla, että noissa on. Jos ei ole, niin täytyy miettiä kiristysmomenttien kanssa, mitä se sitten on. Uudet pultit mä tilasin ja tää valmistaja sanoo, tää PMC, mä kysyy sitä, että ei käytetä mitään stressilevyjä, mitään paineentasaus, mikä levy se nyt onkaan, ja alkuperäisillä pulteilla se pitäisi pystyä siihen laittaa. Joo. Tässä kun tätä vertaa tähän alkuperäiseen, tuossa on ruuvi, se menisi noin. Se nyt tässä on ainakin päivänselvää, että tämä alkuperäinen ruuvi siihen ei voi mennä. Nämä tuli tilattua jo uudet, mutta joo, eli se vaatii jotain muuta. No joo, ei niitä kierreinserttejä näissä ole. Varmaan niissä kalliimmissa vauhtipyörissä sellaiset on. Eihän siinä nyt sitten, täytyy momenttien kanssa olla tarkkana ja tietenkin sen takia se olisi kiva, ettei tule tämmöistä alumiini versus teräs kontaktia. Se parantaa sitäkin. Mutta joo, tää on siis tämmönen, tässä on tämmönen irrotettava tai vaihdettava kitkapinta. Muuten ihan hyvän näköinen, mutta tää pulttiasia mulla on vielä kyllä nyt ihan epäselvä, mitä mä tälle teen. Tähän voisikin olla hyvä lopettaa tää video. Nyt jos tiedät, joku kuitenkin on tehnyt tällaisia, niin tietää, että mistä ja millaiset pultit tähän kuuluu. 12.9 lujuusluokan, mutta pitääkö tässä olla sellainen paineentasauslevy ja mistä mä hankin ruuvit tähän? Palataan ensi kerralla aiheeseen. Vaan kommenttia ja viestiä tähän.